Minä olen Tapani Sihvola. Ja minä olen Anja Laneer. Ja me toivotamme teidät tervetulleeksi Karhusaari teatterifestivaalin ensimmäiseen videoblogiin. Tämä blogi tehdään sen takia, että me halutaan näiden blogien myötä esitellä henkilöitä, jotka tulevat esiintymään silloin elokuussa meidän teatterifestivaalilla. Ja teatterifestivaalin ensimmäinen päivä 23. elokuuta kuuluu myös Helsingin juhlaviikkojen taiteiden yöhön. Ja festivaali jatkuu sitten vielä perjantaina ja lauantaina. Tämä on ensimmäinen Karhusaaren kaupungin osan merkittävä kulttuuritapahtuma, jota ovat järjestämässä Ohto, esittävän taiteen Vapaa Satama ja Kulttuuri AET-osakeyhtiö, Kulttuuri Kondis ja Karhusaari Seura. Lisäksi tänä kesänä ovat mukana myös Vaadisteatteri, Orkestra Strada ja Sirkus Strada. Sen lisäksi tulemme näkemään Karhusaari teatterifestivaalilla muun muassa Ville Valon ja uutta tanssia niin elokuvana kuin lavalla livenä. Järjestetään ensimmäinen Karhusaaren teatterifestivaali. Ja mikäs tämä Karhusaari nyt sitten oikein on? Karhusaari on Helsingin uusia kaupungin osia. Ei ole totta. Mulla on luote muuten.